kiinni sanoo. Mutta saapu joku muun katsoa, että onko se on samaa mieltä minua. Sapuskaa niillä on kyllä. Mä en tuossa kopostella justiin katoin niin kuin... Näin kuin tuossa lukee, niin sitten olet vain ympäri. Niin kuin tämä saattaa jäädä tulemaan. Niin sulla on nyt jo nahkaset. Joo, mä laitan nyt paljon paremmin. Tämä pysyy aika hyvin tossa. Ja ruokaa. Teillä on jo. Metsähumaajassa näin. No. Täällä on. Ja Aavo. Sitten tähän takaisin lämpöseen. Tuntuu heti, se tuntuu lämpöseltä toimisen. Tuota. Tästä ei muuta.